Pyörikö jo? Joo, pyöri. Hei, arvoisa katselija! Ja tervetuloa takaisin Martta Tosiveden päiväkatsaukseen. Minulla on tänäänkin aivan erityinen jakso, sillä meillä on erittäin mielenkiintoinen vieras paikalla tänään. Nimittäin hän on Heidi. Annetaan kaikki raikuvat aplodit yhdessä hänelle. Hei Heidi! No hei Martta! Ihan ensimmäisenä, kertoisitko itsestäsi vähän jotain? Joo, eli mä oon tosiaan Heidi, mä oon 23-vuotias espoolainen ja mut on valittu Lassila ja Tikanojan superkesä Hessuks 2015. Et mulla on vähän tämmönen erilainen kesä tiedossa tänä vuonna. Alkaa ihan kohta työt. Kuinka mielenkiintoista! Kertoisitko sinä lyhyesti, että miksi sinä innostuit hakemaan tätä kyseistä superkesähessutyötä? Siis mä innostuin ihan siitä syystä, että kun mä aloin etsiä itselleni jotain kesäduunia, niin mä halusin jotain, missä mä pystyn olemaan viestinnässä ja markkinoinnissa mukana. Ja Lassila ja Tikanoja ilmoitus iski mun silmään, koska se oli niin erilainen, että ne tarjosi jotain ihan uutta, mitä mä en ollut ennen nähnyt. Ja tosi hyvää tilaisuutta jo itsessään siinä, että et pääsee tekemään 3 eri duunia kesän aikana. Mut sit vielä siinä on se etu, että pääsee tekemään videoita kesän aikana. Et siitä syystä mä hain, ja sitten mitä pidemmällä pääsin tässä hakuprosessissa, niin sitä enemmän mä tutustuin Lassila ja Tikanojaan yhtiönä. Ja niiden ajatusmaailma siitä, että yritetään muuttaa tämä meidän kulutusyhteiskuntaa kierrätysyhteiskunnaksi, on jotain, minkä takana mä itse pystyn seisomaan ja mitä mä haluan olla ajamassa. Niin onneksi mä oon tässä nyt. Martta? Niin. Aivan. Kertoisitko omin sanoin, että mitä sinun työkuvaasi superkesähessuna oikein kuuluu? Joo, eli kuten mä mainitsin, niin mä teen 3 eri työtä kesän aikana. Et ensimmäisen kuukauden mä teen toimistosiivousta. Toisen kuukauden mä oon ulkoaluetyöntekijä ja sitten kolmannen kuukauden mä oon ton jätehuollon apukuskina. Ja mä tosiaan teen näitä töitä ihan silleen normaalisti, mutta siinä sivussa mä kuvaan videomateriaalia siitä, että mitä se työ konkreettisesti on, ja teen niistä videoblogeja. Mulla tulee video ulos kerran 2 viikossa, ja ihmiset pääsee näkemään, että mitä tää työ oikeasti on, ja mitä se sisältää, ja mitä Lassila ja Tikanoja oikeasti tekee siellä niin sanotusti kentällä. Ihan viimeisenä, millaisen... Anteeksi. Aivan. Niin. Millaisia ennakko-odotuksia ihmisillä yleisesti näistä töistä on ja miten sinä tulet selviämään tästä? No siis yleisesti nämä kaikki on ehkä vähän semmosia hommia, että ihmiset kelaa, että nämä on semmosia hanttihommia. Et vähän semmosia, että jonkunhan nämä nyt on pakko tehdä. Kesän aikana mä haluaisin rikkoa niitä ennakkoluuloja. Mä en itse tunne tätä alaa vielä yhtään. Mä en ole ennen tehnyt näitä töitä, mä en tiedä mitä se on, mutta mä uskon, että siellä on paljon muutakin kuin sitä pelkkää rutiinia. Ja mä haluaisin näyttää, vähän rikkoa niitä tabuja ja näyttää ihmisille, että tää on semmoista duunia, mitä niinku, vaikka se onkin ehkä vähän semmoista, että jonkunhan nää on pakko tehdä, niin se on jotain, mistä ihminen voi oikeasti nauttia, koska mä ainakin nautin työn tekemisestä tosi paljon. Ja mä luulen, että mä selviin tästä varmaan tosi hyvin. Että mä odotan, että mulla on tosi mahtava kesä tulossa ja mulla on varmasti tosi kivaa. Kiitos paljon Heidi, että osallistuit Martta Tosiveden päiväkatsaukseen. Niin tosi kun on vesi, minä olen Martta Tosivesi ja tämä oli Martta Tosiveden päiväkatsaus. Palaamisiin jälleen myöhemmin.